Rosanna Ojala on voittanut jo yhden kultamitalin tämän päivän aikana. Jahtaa lisää. Lähtee Puomille eilisen tuloksen 12.45 siivittämänä. Hän on vielä suomalaisten valtti nyt, kun Angel Romaeo johtaa kilpailua. Ja Pietilä on kiinni kakkospaikassa, mutta Pietilälle tekee tiukkaa mitalikolmikossa säilyminen. Ojalalla kaikki on kiinni siitä, miten hän selviytyy seuraavan vajaan puolentoista minuutin aikana. Ja tässä tulee putoaminen, mutta hän nousee nopeasti takaisin telineelle. Vaikeuksia on kuitenkin tuon jälkeen löytää sitä parasta virettä. Todella vaativa on ollut tänään naisten puomi 10 senttiä leveällä puomilla. On todella vaikea pysyä, mikäli keskittyminen yhtään herpaantuu. Siinä voltti eteenpäin. Ja voltti sivuuttaan. Toinen putoaminen. Kyllä nyt Pietilän osakkeet nousevat, kun Ojalalla on ongelmia. Loppuun asti hän kuitenkin sarjan tekee. Alastuloa vaille valmis. Tässä hänen sarjansa loppu lähtee arabialaisesta voltti kahdella kierteellä taaksepäin. Vähän jäi tähän puomille toivomisen varaa, mutta sitäkin paremmin meni eri tason ojapuilla Rosanna Ojalalla, joka otti sieltä sen kirkkaimman palkinnon ja sinetöi suomalaisten kaksoisvoiton. Ojalan jälkeen Turossa vielä Rear Thicker Walesista, juniori-ikäinen kilpailija, jolla on lauantain jälkeen paras lähtötilanne. Ojalalle 10,65 puomilta.